Ihan täysin saanut tähän vastausta, mitä mä oon peliä kattonut, niin kuin nytkin. Nyt Voikar siihen tulee, nyt se aukeaa sinne selustaan Lindholmia, Lindholm ampuu takakulmaan ja peli 1-1, lippu pysyy alhaalla. Ja keskialueelle päin PKK pitää palloa, Sainio keskittää ja pallo ensimmäistä kertaa Jatsin verkossa maalintekijänä. Valmentaja Rami Hatanpää. Menettää, sieltä pääsee PKKU vaarallisen näköiseen vastahyökkäykseen. Lindholmille pallo, hän on tehnyt jo 2 maalia tänään ja tekee myöskin. Tullut vähän tämmösiä yllättäviäkin maaleja, keskeltä ei mitään. Liljaa levittää sinne Sainiolle, Sainio keskittyy ja siinä on 4-3. Aaron Lind. Se ei yllätä, että väkiparta ja katsotaan se loppu. Virtanen lähtee haastamaan Uusitalo. Ei onnistu estämään, mutta nyt jatkotilanteessa Lindholm maalin edestä 2-0 vieraille. Yritys, sieltä sitten tullaan Lappalainen Mäkilälle. Mäkilän syöttöyritys maalin eteen. Dalfors taistelee ja vieras johtoon. Sieltä tulee Lindholm ja varmasti tekee kauden. Me luotamme myöskin Libero Poulokseen, niin kuin nuoret kannattajatkin luottavat Libero Poulokseen. Ja Lindholm aika lähellä on, se tulee melko Niin, Rops pelaa 3 topparilla ja nyt Bullot menettää pallon. PKK tulee muutamalla syötöllä, on jo 16 numero ja 4 antaa luvan. Näin lähtee Lindholm. Ja torjuta. Ensimmäisen. Musalle, Mäkilä. Hyvin nyt syötöt napsuvat PKK:lla kohdilleen. Sinne lähtee Lindholm, hyvin syöksyy Libero Poulos, mutta mitä vihelletään palloa pilkolle joukkueelle. Lindholm vastaa Libero Poulos. Fanit kannustavat tietysti Oskua, mutta varmaa työtä Lindholmilta, pallo maaliin ja peli tasan. Saa 24 Niklas Leinonen. Leinosen laukaus lähtee. Korhonen torjuu, mutta ei pääse. Yes! Tiainen takaisin Ardiol Musalle. Ja sieltä löytyy numero 9 maalintekijä. Hasemi, Umetsu, Lindholm, numero 24 Niklas Leinonen ja
Lappalaisen jatko menee siihen kuitenkin lappalaiselle PKK-hyökkääjälle ja sitten keskustaan sieltä jälleen Lindholm. Lindholmilta kaunis syöttö Lappalaiselle. Lappalainen on hyvällä paikalla ja Leinonen tällä 3-0 maa. On ihan täysin auki nyt viimeistään tuon Toijonin osuman jälkeen. Ensimmäinen 2-5 Epsiltä heikko, mutta sen jälkeen huomattavasti parempaa on nähty. 2 hienoa maalia, nyt tulee kuitenkin PKK, mutta se meni. Lisäaikaa. Ja tulee Kobayashi tähän pääpalloon. Nyt tuli semmonen, että 5 minuuttia vähintään vielä pelataan lisää aikaa. Lindholm ja... No. On jälleen käynnissä. Volotinen pitkä avaus. Lindholm upea pallokuoletus. Maalintekijän maali kyllä ei ollut vahinko toi. Pelkeä sama tasa Espanjan voittomaalin kanssa eilen. Kun nyt Lindholm riistopuuhissa ja häntä rikotaan boksin. Mutta oli hyvä reagointi nyt tuossa tilanteessa penkiltä. Ja mielenkiintoista nähdä, että Luhtanen ei olekaan hetkeen tässä jatsissa päässyt pelaamaan, mutta pelaajan tuntien ja näyttämisen halua varmasti on. Pystyy sitten kyllä sen maalin tekemään, kun se paikka tulee. Se on juuri näin, mutta nyt lyökö Lindholm ottelulle? Ardiol Musa. Pallo Lindholmille. Laitaa pitkin pitkä heitto. Kovaa taistelua pallosta. Pallo levitetään oikealle. Sainio. Vierasjoukkueelta. Tolra taistelee Betrisin, pallo osuu sinne häneen. Numero 9, Aaron Lindholm pallossa. Pääseekö keskittämään? Mihinkä sä juoksit?